tässähän se menee. Sama mitä siellä oli. Joo. Laservastauttimit noissa lähössä ja tuossa niin sypyissä on nuo. Ei ole mitään käsiajaa. Ei tosiaan sitä riskiä ei ota. On se varmaan aluksi ollut semmoista, että ne on käsi ottanut. Joo. On todennut, että se on parempi, että kaikki saa ihan tasaisen mahdollisuuden. Oli itse asiassa aikanaan tuossa yleisurheilukisoissa, tasaisen juoksussa, niin siinä oli vissiin, oliko se 3 vai mitä niitä oli niin ajanottajia ja niillä keskiarvoja. Keskiarvoja, niin niistä oli ihan musta, että siinä itse asiassa laskettiin